I think for him, it was the experience of realizing that he could not integrate another culture. He was too Russian for that. Он где-то и пишет, и вот мое кругосветное путешествие наконец завершилось. То есть он не уезжал, он вернулся домой. И мне кажется, что дальше, а вот дальше можно уже говорить о том, что за 18 лет дом настолько изменился, и настолько изменился не только дом, но и люди, которые в этом доме живут, что он их не узнал, а они его тоже не приняли. То есть приняли, принять-то приняли, но отнеслись они ему, к нему как к чужому в какой-то степени. Nyt jatkuu Ella Kannisen kulttuurimatka Pohjois-Italiasta Roomaan. Tässä toisessa osassa Ella saapuu Torinoon, jossa vierailemassa on samaan aikaan myös paavi. Mahtaako paavi huomata Ellan vilkutuksen valtavan väkijoukon keskeltä? Entä millainen on kuuluisien Torinon käärin liinojen tarina? Olivat ne aidot tai eivät, niiden historian luulisi olevan mielenkiintoinen juttu. Tämä ohjelma vie teidät mukanani halki Italian, Alpeilta, Torinon ja Toskanan kautta Roomaan. Matkaa taitamme pitkin muinaista pyhiinvaellustietä Via Francigena, mutta jos välillä tulee tarve poiketa reitin sivuun, teemme niin. Matkalla kohtaamme monia mielenkiintoisia vieraita, joista osa kulkee mukanamme pienen tai pidemmän pätkän matkaa. Ja lopulta saavumme ikuiseen kaupunkiin Roomaan.
Tervetuloa Torinoon, Italian neljänneksi suurimpaan miljoonakaupunkiin. Tämä kaupunki on suomalaisille tuttu muun muassa vuoden 2006 talviolympialaisista, ja silloin minäkin vietin kolmisen viikkoa täällä töissä ja tykästyin kyllä kovasti kaupunkiin. Tähän Supergan kukkulaan, jonka päällä tälläkin hetkellä seisomme, liittyy eräs surullinen tarina. Nimittäin vuonna 1949 AC Torinon jalkapallojoukkuetta kuljettanut kone törmäsi sakeassa sumussa tähän kukkulaan ja kaikki koneessa olleet kuolivat. Ja kuten huomaatte, niin sumu leijailee tässä lähellä tänäänkin. Mutta tätä jalkapallojoukkueen tarinaa Torino ei ole unohtanut tänäkään päivänä. Tänään tuolla kaupungissa on kova huulina, nimittäin paavi on vierailulla. Ja me lähdemme tietysti katsomaan, että mahdummeko mukaan. Chiedo scusa, ma lei vende biglietti? Sì, grazie. Solo andare. Supergan kukkulalta on mukavinta ja tunnelmallisinta matkustaa alas kaupunkiin vanhalla funikolaarella. Puinen pikkujuna köröttelee vehreän maiseman halki parikymmentä minuuttia. Tutti. Di buon mattino, ci siamo svegliati, fatto un bel segno di croce. Alle 9 dobbiamo essere già lì. Esatto, di dove siete? Noi di Orbassano. Poi, vabbè, oggi non è una bellissima giornata, ma siamo in primavera, per cui... Esattamente. Per noi è bello lo stesso, andiamo a vedere il Papa. Esatto. È bella. Esatto. Invece di andare a Roma, se andiamo alla messa del Papa qui a Torino. Quando può succedere di nuovo? Non capita non sempre. Non è che capita sempre. Adesso è dal 2000 che non viene. Ecco, sono 10 anni che non viene. Saluta quel signore. Torino oli todella tupaten täynnä väkeä jo aamuvarhaisella. Ja kaikilla oli yksi ja sama suunta, kaupungin keskusta. Kaupungissa olivat myös parhaillaan näytillä Torinon kuuluisat kääriliinat. Ja nekin toivat kaupunkiin matkailijoiden tulvan. En oikein tiedä, mihin olisin kummallisen odottavaa tunnelmaa verrannut. Kaikki kihisivät ja kuhisivat innoissaan, mutta silti jollain tapaa aika hartaina. Perusluterilaisena on hieman hankala ymmärtää sitä miltei palvontaa, joka paavin ja nyt tänään täällä Torinossa myös kääriliinojen ympärille tuntuu liittyvän. Paavi on laskeutunut muutama minuutti sitten tänne Torinon lentokentälle ja kohta tulee tästä tällä papamobileella todennäköisesti, eli omalla luodin kestävällä autollaan ohi. Ja ihmiset on kokoontuneet tänne jo aika ajoissa, jotta he voivat tervehtiä ohikulkevaa paavia, joka sitten menee tuonne Duomolle. Posso chiedervi, signori, scusate, a che ore siete venuti qui stamattina? Alle 9. Sì. Siete di Torino? Sì. È la prima volta che vedete il Papa? Sì. Io noi sì, la verità. Dal vivo? Sì, sì. No, l'altra volta, l'altro Papa io l'ho visto, però... Sì. Come vi sentite? È emozionato. Il libretto che vi hanno dato cos'è? Sarà per seguire la messa. La messa. Giustamente. Poi siete già andati a vedere la Sacra Sindone già? Sì. E com'è? È una grande esperienza. Emozionante. Sì. Minäkin etsin paikan kadun varresta. Tästä ohjaajava paavi pitäisi näkyä hyvin. Seuraavaksi oli ilmeisesti edessä odottelua. Ja odottelua. Ja vielä vähän odottelua. Tulen nyt jo. Sieltä tulee paavi. Ciao Italia! Viva il Papa!
lähemmäksi Paavia ei vaan pääse. Tässä oli ehkä 20 metriä. Musta tuntuu, että me katsottiin toisiamme hetken aikaa. Aika liikuttavaa. Pääpyörällä katsekontaktista ja Paavin selkeästä vilkutuksesta juuri minulle päätin jatkaa tutustumista siihen, mikä ihmiset täällä villitsee. Olin sopinut tapaamisen jo reittini alussa kohtaamani taiteentutkijan Liisan kanssa läheiselle San Carlon aukiolle. Liisa oli luvannut tulla oppaakseni Käärinliinan näyttelyyn sekä kuuntelemaan kanssani Paavin aamumessua torinolaisille. Terve, Liisa. Moi! Tuolle mä oon ihan tohkeensa, niin nyt mäkin oon nähnyt Paavin ensimmäistä kertaa ihan livenä. Että aika läheltä. Ajattele. Mut elämäsi on muuttunut. Mun elämä on muuttunut totaalisesti. Mutta niin säkin sanoit mulle puhelimessa, että sun on pakko olla tänään torinossa, koska Paavi on täällä. Totta kai. Mitä varten se on niin tärkeää? No herran tähden, minähän toimin tänne Vakiopalstaan Suomen kaikkein luetuimpaan synsukuslehteen. Ja sen nimi on Vatikaanin seurapiiripalsta. Minä olen aina siellä, missä on Paavi. Mitä varten Paavi on niin kauhean tärkeä italialaisille ja kansalaisille? Sen takia, että kulttuurin tutkijana, kulttuurihistorian tutkijana ei voi ymmärtää oikeastaan koko etelä-eurooppalaisesta kulttuurista yhtään mitään, jos ei ymmärrä kirkon ja Paavin merkitystä. Ja oikeastaan koko meidän eurooppalainen kulttuurihistoriakin, niin se perustuu hyvin pitkälle siihen instituutioon, mitä Paavi edustaa. Lähdetään kuuntelemaan, mitä Paavi tänään sanoo. Selvä. Tässä on nyt messu käynnissä ja me päästiin tähän lehdistöaukioon, eli tämän lähemmäksi varsinaisesti tätä ihmismassaa ei päästä. Mitä tässä messussa tällä hetkellä tapahtuu? Tässä on tämän Piemonten alueen piispat, jotka on mukana toimittamassa messua. Ja tämä on ehtoollismessu. Ja koko idea on siinä, että kun Käärinliina on esillä, niin Paavi on tullut tänne pyhiinvaeltajana. Ja hän on ikään kuin pyhiinvaeltajista ensimmäinen, koska hän edustaa kirkolle ja koko katoliselle maailmalle Kristuksen seuraajaa ja Kristuksen sijaista maan päällä. No mites nyt, kun täällä on ainakin joidenkin arvioiden mukaan vähemmän ihmisiä kuin odotettiin, mistä sinun mielestäsi tämä kertoo? Se kertoo siitä, että katolinen kirkko on valtavassa kriisissä. Itse asiassa siitä kertoo juuri se, että tämä on yleensä järjestetty leipää ja sirkushuveja kansalle silloin, kun on suosio alamaissa. Onko tämä sellainen niin sanottu perusmessu, joka menee tietyn kaavan mukaan, vai luuletko, että hän esimerkiksi puhuu tässä messussa nyt näistä viimeaikaisista katolisen kirkon kohdistuneista arvosteluista? Ei varmasti ota kantaa niihin. Tämä on hyvin, mitä ehdin katsoa messukirjaa äsken, jotka täällä jaettiin, niin tämä on hyvin peruskaavan mukainen, tietysti juhlallisempi. No mitä jos vielä puhutaan vähän tästä pedofiiliskandaalista, joka nyt tänä keväänä on kerta kaikkiaan räjähtänyt silmille. Näetkö itse sen tässä Paavissa ja hänen terveydentilassaan ja hänen tavassaan olla? Ehdottomasti. Hän on 83-vuotias ja tietysti ikää on paljon. Mutta nimenomaan tämän valtavan skandaalin myötä niin hänen terveytensä on heikentynyt ihan selkeästi. Ihan jatkuvasti kaikissa Jumalan palveluksissa ja yhteyksissä, missä hän on ollut, niin häntä joudutaan tukemaan. Hän ei tahdo enää pysyä edes omilla jaloillaan. Mitä sanoisit tästä nykyisestä Paavista? Hän ei ole pidetty ja siinä vaan näkyy se, että kun häntä syytetään siitä, kuinka vanhoillinen hän on ja näin. Tosiasia on se, että edellinen Paavi Johannes Paavali II oli aivan yhtä vanhoillinen, mutta hän oli karismaattinen, hän oli rakastettu. Meihin luotiin äsken aika murhaavia katseita. Ollaan pikkasen aikaa hiljaa, kuunnellaan messua. Kuunneltuani Paavin messun, minua kiinnosti tietää, mitä torinolaiset Paavista ja Käärinlinnoista ajattelevat. Molto tedesco, se vogliamo. Un po' non si apre molto al pubblico, mi piaceva di più volitivo, senza togliere niente a questo papa. Mi sembra un po' freddino, ecco, con le persone, così, forse perché è tedesco, come dicono.
Beh, io vivo in Germania, a me piace, bravo. Io preferivo l'altro, Papa Giovanni. Perché a livello di comunicazione, soprattutto con i giovani, era il massimo, era il top, era il super. Ci volete pensare, il Papa è il capo della Chiesa. È un po' un punto di riferimento per i fedeli. Infatti, un punto di riferimento per i fedeli è... Penso che è una figura carismatica che attira grande folla. E come puoi vedere oggi, ho visto quanta gente si è mossa per questo avvenimento importante. La sindone, che è un qualche cosa che attira e ti fa sentire forse vicino di più al Signore e più vicino alla fede. Anche per quelli che non credono, io penso che sia, vengono trasportati da qualche cosa più grande di loro, anche se non credono. Paavin vierailu, isot ulkoilmamessut, pyhiinvaeltajien valtava määrä, kaikki tämä liittyy siis kääriliinoihin, sakrasindoneen, jotka vuonna 2010 olivat jälleen pitkän tauon jälkeen esillä Torinossa. Kääriliinat asetetaan näytteelle vain harvoin, 25 vuoden välein, mutta nyt poikkeuksellisesti jo 10 vuoden kuluttua edellisestä kerrasta. Ja tämä poikkeus johtuu kuulemma juuri siitä, että katolinen kirkko pyrkii nostamaan profiiliaan. Meillä Suomessa tällaisia väkimääriä saa koolle, kun tuo ison maailman tähden esiintymään Olympiastadionille. Mutta täällä kääriliinanäyttelyn aikaan joka päivä 70 000 ihmistä saapuu katsomaan pyhiä liinoja. Kyse on siis valtavasta tapahtumasta. Sullahan on ollut nyt täällä sekä italialaisia että suomalaisia vieraita. Tämä on sulle neljäs kerta, kun nyt tulet katsoa kääriliinaa. Minkälaisia tunteita kääriliinan näkeminen heissä on herättänyt? Valtavan suuria. Italialaiset näyttää ehkä avoimemmin heti sen tunteen. Suomalaisilta se saattaa tulla parin päivän kuluttua ja he kertoo saaneensa uskonnollisiakin kokemuksia. Onko se sitten fyysinen voimakas tunne? Tuleeko siihen itkua tai jotain havahtumista? Vai? Havahtuminen ehkä. Ennen kaikkea suomalaiset on sellaisia, että he pidättää tunteita enemmän. Mutta he kertoo, että heillä on tunne siitä, että se todella jäi, että jonkunnäköinen uusi ulottuvuus on auennut. Ihmiset vaeltavat hartaana ja hitaana jonona noin kilometrin mittaisen matkan vain ja ainoastaan nähdäkseen kääriliinat. Kerro Lisa, että mikä kääriliina oikeastaan on ja sitten kiinnostaa, että onko se aito. Siitähän käydään kovaa keskustelua. Sitä on tutkittu paljon. Se on varmaan arkeologisista esineistä kaikkein tutkituin koko Euroopan historiassa. Ja se, että minkä tähden sitä on vastustettu sen aitoutta, niin näyttää liittyvän siihen, että kuvitellaan, jos se myönnetään Jeesus-nimisen miehen, joka on ristiinnaulittu kääriliinaksi ja palestiinalaiseksi, niin kuvitellaan, että se tarkoittaa samaa kuin sanoa, että Jeesus oli Jumalan poika. Ja ne pitäisi vain erottaa toisistaan. Eli kyllä se hiilikoe, joka on tehty, niin se on todistettu, että se on ollut kontaminoitu, eli se ei pidä paikkaansa. Liina on kudokseltaan, siitepölyjäljiltään ja muutenkin jäljiltään, niin se on ihan selkeästi palestiinalainen liina ensimmäiseltä vuosisadalta. Ja sitä ei ole maalattu, vaan siinä on AB-tyyppistä ihmisen verta. Ja se on kolmiulotteisena tullut. Eli on mahdotonta ajatella, että kukaan keskiajan taiteilija, tämä on taiteen tutkijan sana, olisi pystynyt tekemään sellaista väärennöstä. Eli kääriliina on aito. Ja Palestiinasta ja ensimmäiseltä vuosisadalta ennen Kristusta. Mutta italialaisille ylipäätään tästä aitouskeskustelusta ilmeisesti, niin he ei tavallaan ole siitä kiinnostuneita. Ei. Miksi? Sen tähden, että se on kuitenkin elävä muistutus Kristuksesta ja vapahtajasta ja hänen kohtalostaan. Ja sitten on paljon tehty kopioita, niin ne kopiot on ihan yhtä tärkeitä kuin mitä on aito palestiinalainen kääriliina. Nyt me mennään sisälle tuonne Duomoon ja siellä ei saa puhua ollenkaan, eli puheet jäi nyt tähän. Kaikki vähän puhuu uiskaten, mutta mullakin on muutama kysymys vielä, Liisa.
Tämä pitkin tätä kevättä on tullut tiedotteita siitä aina, että kuka kuuluisuus tulee minäkin päivänä katsomaan tätä käärinliinaa. Ihan ensimmäiset, jotka tämän näkivät, kun olemme torinossa, olivat tietenkin Fiatin mahtimiehet ja Montezemolo ja sitten auto-osaston johtaja ja Anjelin perhe luonnollisesti. He olivat ensimmäisiä. Ja se näkyy jo. Sieltä se muuten näkyy. Totta. Se on tuollaisen lasivitriinin takana. Kyllä, se on uodin kestävä lasi ja luonnollisesti, ettei sille pääse tapahtumaan mitään. Se on valaistu tuolta takaa. Kyllä, minä erottuu. Selvimpinähän siinä erottuu vanhat tulipalojäljet keskiaikaisesta tulipalosta, mutta sitten lähempää pääsee erottamaan ristiinnaulitun miehen verijäljet. Aivan keskellä on pää. Siinä on kasvot näin päin ja totta kai se vastapuolella kliina on meni näin ja siellä on takaraivo. Mm-hmm. Ja sitten nämä aika voimakkaat, mitkä lähtee näin, niin siinä on kädet. Ja niin kuin näkyy, niin kädet on ristiinnaulittu ranteesta. Ja se on yksi todiste, minkä tähden tämä ei voi olla keskiaikainen väärännös. Keskiajalla kuviteltiin, että ristiinnaulitaan kämmenistä. Sehän näkyy kaikissa taideteoksissakin. Mutta se on nykyisin arkeologit on pystynyt todistamaan, että se ei ole mahdollista, vaan ristiinnaulitut on aina tehty ranteista. Ja tässä näkyy kaikkein voimakkaimmat verijäljet nimenomaan ranteiden. Harrastunnelma teki kieltämättä vaikutuksen. Uskoipa liinojen aitouteen tai ei. Siinä se oli. Eikö ole? Torino. Oli se kyllä ihan vaikuttava. Tai ehkä mulle tulee sitten semmoinen voimakas tunne vasta parin päivän jälkeen, niin kuin sä sanoit, että suomalaisille on tullut tähän mennessä. Mutta Liisa, mulla on ilo tavata sut vielä kerran ainakin nyt tämän ohjelman aikana, eli Genovassa. Kyllä. Nähdään kyllä, sitten tullaan siellä. Olin ollut liikkeellä pyhien asioiden äärellä aamuvarhaisesta ja nyt alkoi olla todella nälkä. Piemonten maakunta on kuuluisa monista herkuistaan. Täällä tehdään viiniä, pastaa, suklaata ja kasvatetaan pähkinäpensaita. Ja lounasaika kun oli, päätin aloittaa tuntuman ottamisen pastasta. Buongiorno. Buongiorno, ciao. Senti, sto morendo di fame e volevo assaggiare qualcosa, una specialità locale. E tutti mi hanno detto che a Torino bisogna mangiare la bagna cauda, ma io non so cos'è. Sì. La bagna cauda è un piatto piemontese, in pratica è fatto con dell'acciuga, sì, e una bagna che viene fatta, un bagnetto, una crema, sì, che è una crema di acciugo con molto aglio dove c'è dentro del latte e viene bagnata, viene mangiata con delle verdure che si bagnano in questa salsa. Però è un piatto, diciamo, che qui viene servito più in inverno, non in estate. Diciamo, adesso come stagione è un piatto che noi non facciamo. Ah, non fate. Meno male perché le acciughe non mi piacciono neanche. Però mi sai consigliare però qualche altra. Però abbiamo diverse cose. Ad esempio, come piatto piemontese ci sono gli agnolotti, che è una specialità piemontese. Sì. È una pasta fresca ripiena di carne. Okay. Che viene servita o col pomodoro, col sugo, oppure anche con burro e salvia. Ok. Io prendo il primo che hai detto, le agnolotti o gnocchi con casella? No, gli agnolotti. Al sugo di pomodoro. Al sugo di pomodoro. Sì, perfetto. E poi dell'acqua naturale. Va benissimo. Mi metto fuori? Dove vuoi, fuori o dentro, dove tu mi metto preferisci. Fuori, una bella giornata, grazie. Ti mando subito dell'acqua. Grazie, ciao. Sul mare, quanto ci sei. Italialainen pasta ei todellakaan tarkoita vain spagettia, vaan usein tarjolla on erilaisia pastanyyttejä, joilla on useita eri nimiä. On raviolia, agnelottia, tortelliinia ja niin edelleen. Vielä monen Italia-vuoden jälkeenkin joudun usein kysymään, mitä mikäkin pasta on. Eikä se ole häpeä. Italialaiset rakastavat pastaansa ja kertovat siitä mielellään. Allora, bicchiere di vino? Molto volentieri, però sono in attesa, per cui rimango con l'acqua. Grazie. Buon appetito. Grazie. No niin, nyt maistetaan, miltä nämä
torinolaiset nyytit oikein maistuu. Näissä on siis lihaa sisällä ja sitten on tomaattikastike. Ai niin. Laitetaan vähän parmesaania myöskin. No, hyviä. Maukkaita. Eikä harmita sinänsä, ettei saatu sitä banjakaudaa, koska mä tykkään kauheasti anjoviksesta. Mutta se kertoo tyypillisesti siitä, miten tärkeää Italiassa on kunnioittaa kausituotteita esimerkiksi. Jos joku on talvikauden tuote, niin siellä syödään silloin. Ja taas keväällä syödään vaikka parsaa ja artisokkaa ja anjelotteja. Seuraava vieraani Jukka Pakkanen on suomalainen kirjailija, joka on ollut hullaantunut Italiaan jo yli 40 vuoden ajan. Hän on kirjoittanut lukuisia kirjoja, jotka sijoittuvat Italiaan ja on matkustellut nimenomaan täällä Italian pohjoisosissa useiden vuosien ajan. Terve Jukka! Pitkästä aikaa, tai vihdoinkin. Finalmente, siamo in Italia. Nyt sä oot ollut muutaman päivän jo täällä Torinossa tutustumassa, mutta ei ole eka kerta kaupungissa, eikö totta? Tämä on muistaakseni viides kerta. Mitä sä oot puuhailu? Istunut, kävellyt, ajatellut. Buongiorno. Mä dice qualcosa? Si, volentieri, un bicchiere d'acqua. Va bene. Sulla on kahvi. Niin. Vähän kirjoitellut ja harrastanut paljaan olemassaolon taitoa. Niin onko se mahdollista, kun on koko ajan niin paljon ärsykkeitä? Ja niin, no tietysti mielessä tekee hyvää joskus vaan olla tekemättä varsinaisesti mitään, vaan olla. Mulla on ollut aika intensiivinen päivä, on nähnyt paavin ja käärinliinat ja ollut tuolla ihmismassojen keskellä, että nyt on ihan hyvä rauhoittua. Onko tämä kahvila muuten sulle tuttu, Torinon vanhin? Joo, ei ole. Mä oon kuullut tästä, mutta en ole käynyt. Tämä hyvin vaikuttava paikka. Mä en voi olla huomaamatta tätä vaaleanpunaista lehteä. Gazzetta dello Sport lienee aika tuttu sulle. Italian suurin levikki, sen sanomalehti, maailman vanhin urheilulehti. Niin. 1896 Atenan olympiakisa vuonna. Italiassa ilmestyy joka päivä 3 urheilulehteä. Mä tiedän, että sulla on valtava Italia-tietous jo monen kymmenen vuoden takaa. Ja tiedän senkin, että sä oot siis Interin kannattaja. Täällä. Siis sano Interistaan. Mitä varten just Inter on vienyt sydämme? 30 vuotta sitten tämä suurenvaltaisesti syntyi. Värit, sinimusta, maaginen sinimusta. Krakas. No se on melkein, mutta joo. Onko se ihan ajatuksella valittu? Ei, tämä on nyt sattuma. Mä tutustuin Interin historiaan, joka on myös Italian historiaa. Siis seuran nimi on Football Club Internazionale Milano. Ja Mussolini kielsi internationaale sanan italian kielestä ja Inter oli vuodesta 28 vuoteen 45 Ambrosiano, Milanon 300-luvun piispan Ambrogion mukaan. Ja vasta vuonna 45, kun sota oli loppu ja Mussolini ammuttu ja sen jälkeen vasta Inter on jälleen Inter. Inter ei ole vain jalkapalloseura, se on elämän filosofia, sanoi muuan interisti. Joo. Miten sä luonnehtisit sitä sellaista kiihkoa ja intoa, mitä italialaisilla on jalkapalloon? Jalkapallo ei ole pelkästään peliä. Niin. Siinä on valtavan iso ja syvä maailma. Ja niin kuin Michel Platini, suuri ranskalainen pelaaja, joka pelasi Juventuksessa 5 vuotta 80-luvulla, niin hän sanoi, että Italiassa jalkapallo ei ole osa elämää, vaan elämä on osa jalkapalloa. Okei, tämä on hiukan klisee. Kaikki italialaiset miehet eivät ole jalkapalloa. Ja mä tiedän... Mun miehenikä ei ole. Niin, aivan. Mä tunnen suurin piirtein puolet. Sellaisia, jotka ei ole kiinnostuneita. Mutta Italia inspiroija on inspiroinut sua jo monen vuoden ajan monella tapaa. Koska sun kirjat, monet niistä sijoittuu näihin maisemiin. Tai siis ei Torinon maisemiin, mutta Italia. Mistä syystä? Italiassa on ensin hirveän hyviä miljöitä. Kaupunkia. Vuoristokyliä, merta. Italialaiset ovat, jos nyt voi sanoa, niin mulle kirjailijana paljaita ihmisiä. Italialaisessa näkyy ihmisenä olemisen eri puolet, eri kerrokset, jotenkin kirkkaammin kuin suomalaisessa. Täällä on eletty niin kauan lähellä toisiaan. Ihmiset eivät juuri voi esittää. Teeskentely ammutaan alas. Mestareita on nykyään vähän.
Torinolainen tupakkakauppias otti kaksi nimeä parikymmenen vuoden takaa. Sandro Mazzola ja Gianni Rivera. He eivät torinolaisia, vaan milanolaisia. Interistä ja Milanista. Sellaisia ei enää ole, mies sanoi kaihoaan hartaasti. Hän pani pöydälle kaksi tulitikkurasiaa maaleiksi ja kaivoi taskustaan pienen mustavalkoisen muovipallon. Hän siirteli ja näpsäytteli palloa sormellaan, jotka olivat olevinaan Rivera ja Mazzola. Samalla hän selosti peliä ja kertoili kummankin maineteosta ja aina hyökkäyksen päädyttyä maaliin imaisi henkisavot kuin paukkeuksi. Hullu vai jalkapallohullu? Mutta sulla on, miten mä sanoisin, 40 vuoden kokemus Italiasta? 63 on ehkä se konkreettinen alku. Niin, no miten se alku, miten susta on tullut Italian ystävä? No ihan lyhyesti, mä olin matkustajan rahtilaiva Silvalla, joka toi paperipuutella Speziaan. Joka on siellä Liguriassa. Joo, kyllä, Genovan lähellä. Oltiin puolitoista viikkoa satamassa ja en tietenkään osannut kieltä silloin ja palasin Suomeen. Ja jotain alkoi itse. Mä näin Uniala Speziasta ja kirjoitikin jotain epäselvää. Ja sitten tuli vuonna 80 vasta toisen kerran pienen poikani ja tytärni kanssa. Ja siitä alkoi sitten niin kuin hullaantuminen ja antautuminen Italialle. Mutta joku sut hullannutti, joku juttu? Elämän tunne, sivistystavat, miten italialaiset ovat toistensa kanssa. Joo. Kiitos, anteeksi, olkaa hyvä. Niin. Nehän ovat sivistyksen pohja. Täällä on eletty niin kauan lähellä toisiaan, että on pakko ottaa muut ihmiset huomioon. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Kuinka paljon sä oot reitsannut Italiaa, siis koko saapasta? No mulla on Rooma on eteläisin paikka, että Etelä-Italia en tunne. Siinä ei ole mitään kehumista ollenkaan. Mutta mä menen mieleeni samoihin paikkoihin. Eli? Piemontessa, tässä maakunnassa Lombardiassa, Venetossa mä liikun samoissa kaupungeissa ja pikku jossain kylässä jopa. Ja siinä on se pointti, että paikat pysyy, talot, aukiot, mies vanhenee ja tavallaan niin kuin peilaa itseään kaupungin kautta. Et kirjailijanahan Italia on ollut mulle täysin ratkaisevaa, että voi olla, että mä en olisi kirjoittanut kymmeniä vuosia juuri mitään ilman Italiaa. Se l'amor mi costa questo, non voglio sconto. Italia on kauneuden ja julmuuden maa. Italia on kuin iso korkea laiva, jossa Roomassa nälkäiset rotat ajavat toisiaan takaa ja Salongissa soittaa valkotakkinen orkesteri. Ja välikansilla on kaikenlaista menoa. Ja tuulet voi heitellä Italiaa niin kuin tässä viime vuosikymmenellä on korruptiot, kaikki tämmöiset mafiakytkennät. Laiva kulkee vakaasti eteenpäin. Ma tu parli italiano? Paloma non benissimo. Non ho possibilità di parlare così spesso italiano. Però capisci quasi tutto? Quasi tutto capisco. Bene. Andiamo a fare un giro? Sì, facciamo così. Niin siis tämä Torinohan on mielenkiintoinen kaupunki monella tapaa, mut varsinkin justiinsa tänne Italian yhdistymisen kannalta. Niin, koko Piemonten maakunta. Täällä käytiin ratkaisevia taisteluja 1800-luvun puolivälissä vuoteen 61, jolloin Italia yhdistyi Garibaldin hoja-aloitteesta ja hoitamalla. Joo. Että silloin syntyi niin kun itse asiassa modernin Italian pohja. Ja toinen vaihe alkoi sitten fasismin aikaan, jolloin Italia muuttui aivan toiseksi, kuten koko Eurooppa. Ja sitten toisen maailmansodan jälkeen syntyi nyky-Italia, nykyinen teollistunut Italia. Mitä seurauksia, varsinkin niin kuin sotien jälkeisellä ajalla, niin on ollut tavallaan nyt nyky-Italia?
tulee mieleen, 70-luvun lopulla oli punainen terrorismi. 80-luvulla tuli jopa kristillisdemokraattien mafiakytkennät mahdolliset. Ja sitten on viime vuosilta Berlusconin pääministerikaudet. No, mitäs mieltä olet Berlusconista? Mulla on oma mielipiteeni, mutta mä sanon vaan, että italialaiset ovat hänet valinneet kolmannen kerran pääministeriksi. Ja se on kyllä hyvin, hyvin, hyvin erikoista. Italialaisillahan on yksi aivan hirveän hieno ominaisuus, eli kyky kansalliseen itseironiaan, joka suomalaisesta puuttuu lähes täysin. Että täällä osataan kyllä nauraa italialaisuudelle. Se on ehkä yksi ylläpitävä voima italialaisessa. Että jos tämän kaiken sekaannuksen ja menon ottaisi kuolemaan vakavasti, niin eihän täällä pysty selämään. Italialaiset ei ole hirveän herkkähipiäisiä, permalosi. Joo, si. Non lo sono. Noi finlandesi si un po'. Si. Oh, mikä sade. Mä oon niin iloinen, että sä oot tullut tänne Torinoon mun kanssa sateesta huolimatta, että mulla on sulle yksi yllätys. laita turvavyö kiinni, niin lähdetään katsomaan. Tästä näkee myös sen, että Italia ei ole pelkkää auringonpaistetta, myöskään syvemmässä mielessä. Sinä sen sanoit. Päätin yllättää pyöräilyä rakastavan Jukan ja viedä hänet paikkaan, jonne Jukka ei varmastikaan ole aiemmin eksynyt. Mainikas italainen kilpapyörämerkki. Tämä on sulle erityisen tuttu. Buongiorno. Buongiorno. Vi presento un amico. Aldo Jos, mio figlio Marco. Piacere Marco. Piacere. Sono amante della Jos da tanti anni. Sì, bene. Grazie di essere venuto a trovarci. E la prima Jos? Questa è la prima Jos del 48. 48, è stata fondata. Allora. Quando è stata fondata perché... Questa ditta l'ha fondata mio papà, che era... Queste foto qui lo possiamo vedere bene, sì. Queste sono tutte biciclette che hanno vinto le grandi classiche. Questa ha vinto il Giro delle Fiandre, quella di Liegi, Bastogliegi. Solo blu? Solo blu. E cultura? E cultura. Solo. Una bicicletta, Jos deve essere blu. È capitato negli anni clienti che dicevano io la vorrei rossa, qualsiasi prezzo, io dico vado a comprare da un'altra parte, la mia bici è blu. Perché è blu? Perché blu è un po' il colore dell'Italia. No, diciamo che questo è un blu, il blu sabaudo. E allora è il blu dell'Italia e poi da allora ce lo siamo portati dietro e diciamo è blu, e la nostra bici è blu, è il nostro colore, il nostro marchio in tutto il mondo. Adesso ho questa. Questa è di Escafino. Di acciaio. Sì, d'acciaio. È una bici molto leggera. Che comunque anche questa è una bici d'epoca, perché 96 a 15 anni. Mm. Adesso i materiali sono cambiati, adesso c'è carbonio, c'è alluminio. Ok, pyöräfanit löysivät heti toisensa, eikä minulla selvästikään ollut tässä tilanteessa mitään sanan sijaa. Quindi le fate tutte in questo angolo qua? Tutte in questo angolo qua. Non un grande numero, ma per noi tutte bici italiane al 100%. Quindi quante ne fate all'anno? 5-600, perché noi non vogliamo fare il numero per avere la qualità. E a chi le vendete? Sono tutti appassionati, collezionisti. C'è il collezionista, io ho dei clienti che ne hanno una per anno in 50 anni, hanno la collezione completa. E sono biciclette che poi comunque acquistano valore nel tempo. C'è una mia bicicletta che abbia... non so, 20 anni, sicuramente vale il doppio di quello che l'ha pagata quel cliente quando l'ha comprata. Ecco, ma quanto può costare, per esempio? Cioè, questa è una bicicletta circa da 2.000 euro. 2.000 euro, 2.000 euro. Sì. Sì, è normale, niente. Sì. Io ho una Jos di acciaio di 3.000. Sì. Se ne ricordo bene. Sì, 3.000, sì. Sì. Montako sulla muuten on näitä Josseja? Ho avuto... due Jos, adesso on Jos di acciaio. Sì. No, tutte. come. Insomma. Io importante passione.
la passione, qui si va alla passione. Qui non bisogna, non è un discorso finanziario, ma un discorso di passione. Tässä on käynyt selville, että on intohimosta kyse. Joo, kyllä selvästi, että elämässä rahaa ei ole kaikki. Ja se on hauska kuulla. Ja se siirtyy isältä pojalle, tämä sama filosofia. Grazie. Grazie a lei tante cose. Buona. Grazie della visita. Grazie, buona estate. Grazie. Arrivederci. Grazie, grazie mille. Arrivederci. Grazie. Arrivederci. Mennään. Oli hieno päivä, Jukka. Kiitos samoin. Kiitos kovasti seurasta, kiitos kun tulit. Matka jatkuu nyt tosin eri suuntiin meillä. Eri suuntiin, joo. Mutta Italiassa. Saateltuani Jukan jännittämään illan jalkapalloottelua suuntasin toiselle laidalle kaupunkia. Torino on myös merkittävä teollisuuskaupunki. Suomalaisille se on tietysti tunnetuin Fiatin eli Fabbrica Italiana Automobili di Torinon kotikaupunkina, mutta alueella on myös muita isoja teollisuuden aloja. Ja kaikki nämä tarvitsevat tietysti paljon työvoimaa. Muun muassa siksi Torinoon hakeutuu paljon ihmisiä myös muualta kuin Italiasta. Viime vuosien aikana Italia onkin yhdessä Espanjan kanssa ottanut vastaan suurimman siirtolaistulvan Välimeren eteläpuolisilta alueilta. Jos haluaa saada käsityksen siitä, miten muualta muuttaneet elää täällä Italiassa, niin kannattaa tulla torille. Täällä on hyvin värikäs ja elävä tunnelma. Täällä siirtolaiset ja sitten paikalliset elää sulassa sovussa ja torilta löytyy kaikkea. Nyt me ollaan tällä hedelmäpuolella ja aika runsas on valikoima. Käydään vähän kyselemässä, että minkälaista on olla siirtolainen Italiassa. Buongiorno, posso chiedervi una cosa? Di dove siete? Io sono di Marocco. E come state in Italia? Come si vive in Italia? Ci troviamo bene per il momento. Per il momento, sì. Però a volte non ci... Non si sa mai dopo cosa succede. Ma si... sono tanti anni che vivete in Italia? Sì, più o meno, 5 anni. 5 anni? Come sono gli italiani secondo voi? Tu ti senti comunque marocchino sempre? Ti dico una cosa, per tutto il mondo ci sono bravi e ci sono abbastanza. E così qua. Bene, bene, va bene, grazie, buon lavoro. Prego, grazie. Täällä kuulee enemmän arabia kuin Italia tällä torilla. Se on hauska. Viene una volta alla settimana qui? No, spesso, ogni tre giorni, ogni due giorni. C'ho tre, quattro banche, sono i miei amici. Ma qui c'è un ambiente molto familiare, sì, molto devo dire familiare. Buono. Sì, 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 sì. I rapporti sono buoni tra italiani e stranieri? Sì, uno sa scegliere, sa contento, fa gli affari, magari prende 2-3 kg, fa un blog. Ci dice un prezzaccio, va, un buon prezzaccio. Ah sì? Ma come bisogna fare per comprare, non pagare troppo? Dice se può fare una cortesia a un cliente che da anni. Peperoni, io voglio fare a casa intera. Ciao, ciao, un euro. Prego sorella, cambia! Sorridete! Fate un sorriso! Prenda! Un euro! Attenzione alla bionda, hanno detto. E huuta täällä, varokaa tätä vaalea. Kamera tulee perässä. Jotkut on ihan innoissaan haastatteluista, toiset taas vähän vähemmän. Eläväisellä torilla oli ulkonäkökommenteista huolimatta todella hauskaa. Ihania vihanneksia, hedelmiä ja marjoja kukkurakaupalla. 80 senttiä, 0,5 kiloa herneitä. Hauska detalji Torinosta. Ajatelkaa, että tässä kaupungissa on Kairon jälkeen maailman toiseksi tärkein, siis kokoelmiltaan, maailman toiseksi tärkein egyptiläismuseo. Se on tässä takana. Eipä tästä sen enempää.
Italia on ainakin minulle vahvasti ruuan maa. Vaikka olin jo syönyt herkullista agnelottia, juonut hyvää espressoa ja maistellut tuoreita herneitä, päätin tutustua vielä yhteen Piemonten herkkuun, nimittäin suklaaseen. Buonasera. Senta, io ho sentito parlare di Choco Pass, che sarebbe un pass per poter degustare il cioccolato italiano piemontese. Esatto. È un nostro carnet di degustazioni che si possono effettuare qui a Torino nel giro di 48 ore, sono due giorni. Sì. A validità di due giorni sono 10 degustazioni, è praticamente un carnet di voucher, in ogni voucher ci sono dei luoghi indicati dove lei può effettuare quella determinata degustazione. I prodotti al cioccolato sono parecchi, possono essere gianduiotti, che sono il cioccolatino tipico di Torino. Quanto costa? Piuttosto che costa 12 euro, ecco, ha un costo di 12 euro. Ne prendo uno. D'accordo, grazie. Questo Choco Pass, ho visto che c'è il vostro negozio qui e ci ho strappato il voucher. Grazie. Cosa posso degustare? Allora, noi diamo una degustazione di cioccolatini, glieli metto magari in un sacchetto e poi se vuole assaggiarne subito uno. Volentieri, grazie, volentieri. Ma questo è gianduia? Cioè le lascio uno al gianduia ad assaggiare subito. Ah, bene. Gli altri glieli metto qui. Ok, ma voi lo fate questo cioccolato qui? Sì, lo facciamo noi, con le nocciole qua del Piemonte. Su qua, sui denti. Dammi un cucchiaino, assaggiare un pochettino. Tacchina cioccolata. Hai camacchia? Molto buono. Ma che bontà, ma che bontà, ma che gustino questa roba qua, ma che bontà, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà. E via, ci mettiamo questa. Ok, questa è la bottella. Molto buono. Buono. Grazie. Arrivederci. Arrivederci, buona serata. Tästä me sain matkaeväitä mukaan. Matka jatkuu. Seuraavaksi mennään kohti merta ja Genovaa. Mutta Torinosta jäi tosi hyvä maku suuhun. Liguriassa Alpit on muuttuneet jo Apenniineiksi, mutta kuten huomatte, maisemat ovat tosi jylhät. Ja tämä tie on melko hurja, se mutkittelee ja on paljon tunneleita. Mutta aina välillä merikin pilkahtaa, eli Genovan muinainen merimahti lähestyy. Nyt ollaan laskeuduttu Alpeilta Apenniineille, eli tänne Ligurian rannikolle. Ja Ligurian pääkaupunkihan on siis luonnollisesti Genova. Se on tässä takana, olkaa hyvät. Nyt on. Kyllä, kraalin malja. Siinä se kiintelee. Hieno. Arkistojen salat-sarjan tämänkertaisessa jaksossa palataan toiseen maailmansotaan. Elokuussa 1944 vapaan Ranskan johtohahmo kenraali Charles de Gaulle saapui vapautettuun Pariisiin hurraavan väkijoukon saattelemana. Kulkueen päästyä Notre Damen edustalle useampi laukaus kajahti yhtäkkiä ilmassa ja sai väkijoukon paniikkiin. Mitä tapahtui?